Joo, tää on aika paljon kiertänyt maailmaa tää paketti, että tässä on niinku erilaisia lähettäjiä ja on lähetetty sinne sun tänne. Onko tää mikrovuolta lähtenyt liikkeelle vai? Ei, tää on varmaan teknopisteeltä lähtenyt aikanaan. No, se vielä joku. Se voi olla, että Bravo oli se firma, joka osti ne teknopisteen lopputromppeet, jotka sitten tuli. Ja sitten mä muistan, että se oli sellainen tarina kanssa, että niillä oli näitä 300 kappaletta oli varassa teknopisteellä aikoinaan. Ja sitten kun se rupesi loppumaan se homma, niin siinä kävi sillä tavalla, että niille ei löytynyt mitään sopivaa paikkaa. Niin ne joutui upottaa ne mereen ne loput kappaleet. Kun ei kukaan halunnut maksaa niitä kuluja, mitkä olisi tullut tullaamisesta ja muusta. Mitäs sieltä löytyy? Ainakin tässä on tämmönen näppäimistö, en tiedä. Käyttöohjeet. Olisiko tää muuten kirjoitin mukana? Siellä on varmasti kuullut kirjoitin. CPM-käyttöjärjestelmä. Kato, vapaa matkustaja vai koneen käyttäjä? Koneen käyttöjä. Se on pesä, eikö se ole? Mikäs se on se otus? Hämähäkki. No. Se on kirjoitin puoli. Eihän tietokone mitään ole kirjoitettava. Käyttäjän käsikirja. Onko suomen kieltä? On. Teknopiste. Helmikuu 1989. Mutta onkohan värinauha kunnossa? Paperia ei tullut muuten mukaan. Täällä on joku blommi. Niin käyttää tuota. Tässä lukee, että röpäsit pois, mutta mitenkä? Vaatisiko sen työkalun puolella sitten? Ei vaati. Ei se vaati vähän vetämistä. Eikö se ei ole kirjoittamissakaan jo riitä? Se on ihan varten. Eikö siinä ole? Siinä ei ole. Silloin ei tuo Arni että ei, kun tämähän on sitä varten itse asiassa. Paperia tosiaan vertaa. Tällä. Reikapaperi. Kun mikä se on se? Ei ole niitä reikapaperia. Tämmöistä tavallista paperia. 220-240 volttia. Älä nyt kun ei kirjoitinkaan vielä päälle. Oltais vähän monitoista. Ja kukka ei ole käyttöohjeita siitä vaan. Niin. Mutta ei ole vielä savua noussut, niin vielä. CPM Plus vai Logoscript? Kai se täytyy se. Mikä tää on? Kumpi järjestelmä on tutu? Mä en ole varma, miten se pitää, riittäisikö tämä siihen? Ei katsotaan. Ensin pitää laittaa tää CPM päähän. On muuten vähän omituinen tää leke. No se ei ihan toi normaali. Australiassa on. Ja missäs resetti on täällä? Se oli täällä. Missä sitten verkkoputki? Eihän tässä on missään. Tää on niinkin automaatti. Ei saduta verkkoputkinta. Punainen valo tässä tuolissa. Pekka meni kuule ohjekirjan lukemiseen. Koskaan tiedä. Epätoivoinen tilanne. Siis normaali tilanne. Punainen valo palaa kuitenkin Joo, tuossa mutta- asemassa, mutta Mutta käyttöjärjestelmä kyllä ei ei puuttua. Katsotaan sitä. Täällä on muuten se Centronics-liitenkin, mutta sitten on tää Amstradamin oma. Nyt täytyy lukea kyllä käyttöjärjestelmä. Masterdisk. Ei, kyllä siellä olisi pitänyt tulla jo siis tuohon. Tuohon ihan nämä, kun ne piti niin paljon, että me päästäisiin katsomaan sitä.
Niin tämähän on integroitu, eihän tätä voi ottaa. Levykkeasemaan alustamattoman levykkeen tai jollekin muulle laitteelle kuuluvan levykkeen. Ei voi laittaa. Poista tällöin levyke. Ja laita oikea levykeasemaan. Suorita lataus. Miksi tää tuli? Onko se jostakin muusta piikki? Ei, Jos PCV antaa äänimerkin ja näyttö välähtää. Sehän välähti muuta. Nyt. Olet laittanut levykeasemaan alustamattoman tai jonkun muun levyn. Kestääkö kauan aikaa? Levykin voi olla Se lukee nyt. Jos on levyke mennyt pilalle. Ei. Seuraava ehdotus. Suorita latausrutin uudelleen laittamalla levykeasemaan ja painamalla tarvittaessa välilyöntinäppäintä. 20 vuodessa voi levy. Tehdään Magneettisesti häviää. kiinni ja sitten pystyy lukemaan. Niin ja äsken, eikö mennyt niin kuin Jos ohjelma ei lataudu muutaman yrityksen jälkeen, ota yhteyttä jälleen myyjään. No niin, siinähän se ratkaisu oli. Kuka se olikaan jälleen myyjä? Tai ensin kun netissä päivityksiä. Eikö sinne ollut paketin kyllä sokella? Mikrovuoto siinä lukee. Kyllä tämä niin yrittäisi lukea. Kyllä se Mutta näyttää. kestääkö se vaan niin kauan aikaa? Sekin tietysti, että me ollaan vielä hätäisiä. Ollaan nykyaikana ollaan ehkä vähän hätäisiä. Annetaan se vähän aikaa hakea sitä. Niin sehän voi kestää minuutin Kauemminkin. Ei voi olla, koska tämä on sitä ikäluokkaa, että Ritämäen laki ei ole vielä ollut kovin pitkään voimassa. Mikäs se on? Se saatte kuulla varmaan Moorenlaista. Joo, on. Niin että 18 kuukauden välein transiterin lukumäärä kaksinkertaistaa. Ritämäen lain mukaan 18 kuukauden välein tietokoneen käynnistämisaika kaksinkertaista. Eli 70-luvulla hän oli 2 mikrosekuntia, sitten alkoi tulla jo 10 ja 80-luvun alussa alkaa olla ehkä sekunti ja 85 oli saattaa olla 3 sekuntia. Oli 2009. sitten on 5 minuuttia alkoi NT 4 ja 2000-luvulla. Nyt se meni pilaan se. Ei se alkoi nyt alusta. Niin, mutta se taas kestää 5 minuuttia. Tässä toi toinen lokoskripti sinne piti laittaa. Logoskriipti piti laittaa. Joo, mutta kyllähän toi... Ei kyllä toi nyt näyttää, että se oikein hirveän hyvin toi. Siinä on nämä mekaniset kumijutut ja muut, mitkä on saattanut tuota... Ei, mutta ruumeisseliä puretaan ja korjataan se. Tätä on toinen vehje, meillä on tuossa toinen. Eikö me korjatakaan tätä? Me ei taita korjata sitä. No, uusi. Kyllä sieltä nyt se Arto Hiltunen, niin tulee sitten dokumentoitua oikein. Sehän voit sen... Arto Hiltunen on pöljä, niinhän se sanoo. Tämähän toimii. Käyttis. Näin käytti. Se oli kyllä asku, mutta eihän se... Ei, No. nyt sitten kaikki taputuksia tässä välissä. Toimii.